Joo, data täällä tänään ja ja tämmöisenä ilmoitusvideona vaan ajattelin niin sanoa, että mä tuossa 2 viikon päästä koittaisin saa jotain Let's Playtä mun kanavalle ja niin, äänenlaatu ei sit ole mitään best, koska tallennan äänen kännykällä ja sitten lisää vaan sen videolle. Ja sitten taustamekkalaa saattaa kuulla aika paljon, koska aika iso poppo kotona, niin silleen. Joo, ei mulla paljon muuta tässä. Ainoa, että se että mulla on R-vika, eli se R kuulostaa aika oudolta, ehkä joidenkin mielestä. Paitsi, no mun kamut on jo tottunut siihen, niin tuskin ne välittää. Ja jos sitä mäkääntystä tulee siitä kyseisestä aiheesta tänne kommentteihin, niin minä en siis suoraan sanottuna välitä siitä, koska minä olen itse tietoinen tästä asiasta ja näin. Eipä muuta. Se olisi sitten moikka!